Seuraava meidän liikkeestä on voimatempaus ja siitä suoraan valakyykky. Voimatempaus siten, että se tanko ei nousekaan ihan ylös asti, vaan me ruvetaan harjoittelemaan myös sitä, mikä se allemeno on. Me keskusteltiin Samin kanssa tästä, että mikä tämä liikkeen nimi on, ja Samin mielestä oli, mikä tämä nyt olikaan? Tämä liike on ninjatempaus nivusilta ilman, että kantapäät nousee. Samin termi johtuu osittain siitä, että Samihan on ihan supernopea nostaja. Mulle itselle sitten taas mä oon aina ollut hidas tempaamaan. Tarkoittaa siis sitä, että mä ohjaan sitä tankoa, mutta Sami pystyy näyttämään sen myös nopeammin. Aloitetaan sillä, että ruvetaan hitaasti nostaa sitä tankoa kohti rintakehää ja leukaa, ja sieltä käännetään valakyykky. Nyt on tosi tärkeää se, että se ranne ohjaa sitä, eli muistat kääntää ranteen mukaan. Rystyset näyttää lattiaan, ja siinä vaiheessa, kun tanko lähenee sun leukaa, niin se menee alle. Ja sit Sami voi näyttää myös muutaman niitä nopeita ninjatempauksia, mitä mä en tosiaan itse pysty tekemään. Jos säkin haluat olla ninja ja oppia tempaa yhtä nopeasti kuin Sami, niin meillä alkaa uusi alkeisryhmä huhtikuussa, jonka aikana sä tulet oppia nämä kaikki samat perusjutut, mitä me ollaan nyt näissä videoissa käyty läpi.